Joo, hei, morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Scope ja tänään me pelataan hyvin pitkästä aikaa taas tätä autotykonia, vai mitä tätä kutsutaankaan. Mutta hei, tervetuloa tähän uuteen videoon. Tänään me pelataan tätänä ja nyt mä avasin tämän mun oman autoliikkeen tähän. Mulla on jo kaikki jutut, mitä mä tähän mahdollisesti pystyn saada. Niin on jo hankittu. Eli tässä jaksossa mä kelasin, että voidaan taas jatkaa siihen, mihin me viimeksi jäätiin. Elikkä meillä nyt on nämä kaikki autot täällä näin. Ja sitten mitä me seuraavaksi voidaan tehdä, niin mennään ottaa meidän pelin kalleen auto. Mikä legit maksaa jotain, oliko se nyt 12 €, paljon se makso? Korjatkaa tohon videon alle, jos te olette käynyt tsekkaamassa mun muitkin videoita, koska mä en nyt muista, koska mä en oo pelannut tätä näin moneen kuukauteen. Mutta tässä se meidän on 5 000 000 dollarin auto, joka on ihan älyttömän kallis. Otetaan punainen versio, koska punainen on hieno. Tai pitäisikö meidän ottaa ehkä sininen, koska me ei olla ihan turhaa sinisen värisiä. Kyllä te tiedätte. Siis mä en tiedä, mitä mun kameralle on tapahtunut. Mä laitoin vaan tän sovelluksen päälle. Ja mä oon yhtäkkiä niin kuin te näette, mikä värinen mä oon. Mä en oo tehnyt mitään filtteriä, että mä ajattelin, että hei, tää on ihan hyvä väri, pidetään tää väri. Mä en jaksa korjaa tätä, mutta kattokaa, eikö tää aika hieno? Hei, kato miten siisti tää on oikeesti punainen, mutta tää on nyt sininen. Mä en tiedä, miksi tää niinku mun HDMI näin paljon sekoilee, mutta mun mielestä tää on aika hieno, mä tykkään, joten kommentoikaa alle, haluatteko nähdä mut aina niinku sinisenä vai ihan normaali värinä. Kommentoi. Toivottavasti tää ei haittaa teidän videon katselun, mutta tässä jaksossa nyt kerätään ihan sairaasti rahaa, koetetaan ostaa kaikki pelin autot, okei? Okay? Ymmärrättekö? Kaikki pelin autot. Jos te haluatte nähdä näistä lisää jaksoa, niin hei, muista jättää likeä. Joka ikinen, joka jättää likeä, niin se tuo hyvää onnea justiin näihin pelijaksoihin. Ja tälleen näin, arvostaa se tosi paljon. Tilaaminen on kanssa ihan ilmaista, että sitäkin voi tehdä, jos haluaa. Mutta joo, mennään kumminkin niinku kattoo, onks täällä niitten meidän bensa-asema, onks täällä ketään. Mennään kattoo, onks täällä mitään hyviä tarjouksia. Okei, okay. Mennään kattoo, onks täällä mitään. Ostetaan yksi jäätelö, odotetaan yksi piirakka. Mä harmittaa, kun täällä ei oo kanasalaattia tai mitään muuta, mitä mä oikeesti niinku legit haluisin syyä. Mut mä nyt otin toihen jäätelö. Oi, että! Vitsi, toi oli oikeesti yks lemppäri. Mun on pakko ostaa vielä yksi. Tää ei oo kauhean kallis, mut oikeessa elämässä 20 € on tosi paljon. Kukaan nyt ei sitä tietäis. Hehehe. Käydään vähän tankkaamassa meidän autoa, koska me nyt aiotaan ajaa koko päivä. Tässä nyt ei ikinä tuu yötä, mutta käydään tankkaamassa meidän autoa. Odotetaan hetki, että tässä nyt menee, tää tankki menee täyteen. Noni, eiköhän se ole kohta täynnä. Joo. Jos sä oot yleensä tankilla koskaan, niin katsot sä aina ympärille silleen, että tuijottaaks vaikka. Koska aina kun mä tankkaan auto, niin mä aina tota, että kuka kattoo vaan silleen. Ei nyt oikeesti kukaan tee silleen, en mä tiedä. Mut kumminkin nyt ollaan tankattu tää auto täyteen, joten lähetään ajaa. Katsotaan, onks mulla mitä autoja mulla puuttuu vielä täällä näin. Mulla puuttuu kyllä aina jonkun verran. Hetkonen, mitäs avaa liittymällä litetykooniin? Miten mä en oo sua ostanut? Pysähdytään ja hypätään, pääseks mä... Siis tässä on kyllä huonot jarrut tässä mun autossa. Ei pääse. Mut tässä niinku on teleporttikin, on radiokin. Okei. Ehkä käytetään vaan perusta tänään. En mä tiedä, punainen olisi kyllä hieno, mutta taas sininen, koska me ollaan sinisen värejä. Vitsi, me oikeesti päihittää toi tiippi. Kato miten nopeesti vielä tulee raha. Kattokaa oikein yläkulmaa. Meikä vaan tälleen saavuttaa. Ei tarvi ajaa kuin yhden kerran, kaksi kertaa tän ympäri. Mä vaan tiedän 3 558 $. Ihan älyttömän nopeesti. Ja sitä pystyy kans ostaa. Mutta miksi sä ostasit pelirahaa, kun sä voit vaan pelaamalla. Tai sä ostat mieltä niinku hyvän auton ja päivität sitä ja sit se on niinku siinä. Mut mun mielestä se olisi ehkä vähän tylsää. Käydään kattokas, mitä autoja meillä on täällä. Okei. Dodge Challenger. SRT Demon. Semmonen meidän pitäisi käydä ostaa. Koitetaan nyt ihan kaikki ostaa, mut kaikki mä en oo nyt pystynyt. Mut käydään kattoo tää yksi autokauppa ja otetaan tosta toi 100 koligia. Onkohan täällä yhtään ketään? No niin, mennään tänne näin, pysähdytään nätisti. Vitsi, tässä on kyllä huonot jarrut. Tässä ei kyllä mitään hyvää jarrua tällä näin. Oh, onks meillä rahaa ostaa mitään täältä näin? Se on ihanaa mennä aina autokaupalle. Tää tuoksuu niin... semmonen ihana uusi auto, tiedättekö te? Mutta joo, pitäisikö hei Scope Smurfiin tehdä jotain erilaisia Roblox-jaksoja? Mä en oo nyt vähän aikaa pelannut, kun on tää Roblox ihan kiva peli, mutta mä itse en pelaa tätä ikinä vapaa-ajalla. Ja tästä mä vaan teen ainoastaan videota teille, että koittakaa ymmärtää, että älkää laittako mulle yksityisviestistä turhaa, että Scope tuu pelaa Roblox, kun mä en pelaa tätä vapaa-ajalla. Mä teen tästä aina mielenkiintoisia videoita ja ihanaa kun te tykkäätte näistä, niin tehdään aina lisää totta kai.
Mutta joo, toivottavasti piditte ton mieleen, koska aina kun mä vaihan aihetta, niin huomaa, että jengi aina unohtaa se, mitä mä olin äsken sanonut, mutta joo. Elikkäs nää kaikki on jo ostettu, mulla ei oo enää tarvetta käydä nää koskaan täällä, koska mulla on jo noin kaikki autot, te miksä mä meen sinne. Mut mennään hei moikkaamaan mun työkavereita, mennään kattoo tota no, onks tuolla Jormalla nyt mitään asiaa, mennään avaa toi luukku. Joo. Mennään kato vähän päivittää autoa, laitetaan se tähän nätisti näin. Hyvin meni, ei se osunut pohjasta, okei. Mennään katsoa, että pitäis me voida päivittää. Mä ajattelin tehdä tästä silleen, että mä ostan kaikki autot, sit me päivitetään ne kaikki. Et mä en tiedä, että ajanko mä nyt... Oho, mitä vitsiä. Sun pitää ostaa varmaan oikea rahallakin jotain. Voi vitsi, eikä. No mut hei, koitetaan päivittää aina kaikki autot tälleen. Mut musta tuntuu, että me tehdään se ehkä jossakin jaksossa. Jos te haluatte nähdä niitä ihan oikeesti, niin... Suosittelen sun lämpimästi tilaa mun kanavan, ja kun sä tilaat sen kanavan, niin muista, että siinä on se ilmoituskello, niin pistä sekin päälle, niin sä et missaa mitään striimeitä tai videoita. Koska mä teen tosi usein videoita ja striimejä. Striimeistä puheen ollen mä teen YouTubeen ja Twitchiin, että kannattaa follaa molemmissa. Älkää missatko sitä. Otetaan etsiä nyt se toinen autokauppa, koska mä en ole varma, missä se sijaitsee. Se oli jossain täällä. Se taisi olla, joo, se on täällä. Onkohan se tossa? Ei, se on tossa vasemmalla. Puukkari! Miten me voidaan mennä 200 ja tehdä tämmönen käännös? Noniin, sit törmättiin. Laitetaan hienoa parkki. Tälleen näin. Kato, mulla ei massista kiinni. Mä katson parkkareita, mä haluan, mua kiinnostaa. Okei, täällä on näköjään toi Dodge Challenger SRTR. Eikö SRT Demon superauto. Ostetaan toi. Nyt me saatiin se. Let's go! Käydään vähän testaamassa näitä. Tästä tulee vähän mielenkiintoisempi jakso, kun vähän testataan autoa, eikä vaan niinku ostella niitä, ajetaan tuolla yhdellä. Ui vitsi, näittekö te miten nopeasti se tuli? Purakaa tätä ääntä, herranjumala, tää on niinku ihan sairaan niinku kova ääninen. Niinku tällaisista mustangeista kyllä kuuluu ääni. Onks tää nyt mustangi? En mä tiedä, mutta tällainen auto olisi kyllä ihan sairaan upea. Tää on niinku semmonen äijäauto. Tää on niin äijäauto. Apua, on tää kyllä upea. On se kyllä hauskaa, että miten on niinku panostanut tähän peliin, mutta kumminkin. Tässä kyllä puuttuu aika paljon juttuja. Sit kun sulla on jo kaikki, en mä tiedä, että minkä ikäiset pelata, varmaan suurin osa nuoret. Mut niinku ite en kyllä keksi mitään tekemistä tässä nää muuta kuin päivittää autot. Ja sitten jos mä päivitän kaikki ja sitten mä päivitän ne kaikki ihan ostan kaikki ja päivitän kaikki, niin sit mulla on jo kaikki tehty, et mä en tiedä mitä mä sitten, koska sitten teidän pitää oikeesti niinku käyttää teidän mielikuvitusta keksiä mulle tekemistä tässä. Tai sitä loppuu ihan totaalista tää jakso. Tää on varmaan mun kallinen auto mitä täällä on. Mä en tiedä paljon tää maksaa tää Rimac Concept One. Tää on konseptiauto, okei. Toi on ehkä mun kalle auto, koska tää on täyttä kultaa. Kultainen auto. Kultainen auto skoopilla. Mä menen nyt tohon vähän istumaan ja syömään vähän mun pirkkaa. Pistän pirkkaa suuhun. Se meni näköjään mun pään läpi. Odotan vielä yksi jätsä. Mä en tiedä, miksi mun pitää tunkea kaikki mun naamasta läpi. Oi vitsi, mun tuli oikeesti niinku oikeassa elämässä kanssa janoa. Mun pakko juua hetki. Herra jumala, oh my god, tyypit, teettekö mitä? Mun meni kaikki mun jääpalat suoraan kurkusta alas silleen. Nyt tuli taas mun suuhun. Oh my god, mä menen tukemaan siihen. Mennään takas meidän kauniiseen siniseen autoon. Vedetään tässä näin muutama rundi. Mennään katsoa, että tuleeko kukaan ottaa 1v1 tässä näin. Okei, okay, tää kilpailu alkaa ihan justiinsa. Täällä ei taida olla kukaan, joka ottaisi mua vastaan. Meillä on näköjään niinku 15 sekuntia tässä aikaa ja mulla pitäisi niinku lähteä tää matsi, mutta täällä ei tule kukaan mua vastaan, niin tää on silleen vähän huono, mutta silleen mitään väliä, koska mä saan ilmaista rahaa anyways koko aika. Ja mulla on oikeasti niin paljon rahaa tässä pelissä, että ei mun niinku tarvi enää huolehtia ikinä mäkeä mistään, mutta kelatkaa, kun olisi ihanaa, että saisi niinku joka sekunnin välein 3558 euroa koko ajan. Kelatkaa. Mä ostasin niinku joka sekunnin välein uuden koneen. Tai ainakin sais sellaisen upean unelmakoneen. Sitten tämmösen hieno auto. Ja voitto! Mä sain 500 tosta. En näköjään mitä enemmän tyyppejä tossa on, niin sitä enemmän sä saat tossa massia. Oi, tossa on hyppyri, mun on pakko testata tota taas. Apua! Vitsi, kun meni kovaa. Oi, kahdella renkaalla mennään. Nättiin. Pystyinkö mä ostaa kellekään muulle näitä juttuja? Olisi kyllä kiva, että mä pystyisin ostaa toisten niin kuin valtakuntia. En saanut ostettua. Näillä nyt kestää aika kauan, että jos ne kärrätään ihan voittoa. Törmään tohon. Mä yritän flexaa tolle tyyppi. Mä otan ton kiinni. Kata. Ja boom! Mitä vitsiä! Meikä lähti lentoon. Ei ollut kyllä ihan mikä tyhmä idea. Hei, miten mä en kärrää tota pois? Hei, mennäänkö me kilpailuun? No niin, let's go. Me lähtee hullu kilpailu taas.
Kukaan ei tuu pärjää meille. Tää on niin selkeä. Ootteko te valmiina? Koht lähtee. Ei! Ei, siellä on nyt joku toinen, jolla on sama auto tai jopa parempi. En tiedä onko. 4, 3, 2, 1 ja toimita musiikki, let's go! Ei, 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 mä päässytkään. Moi moi, kaverit, moi moi! Ei, come on! Mä yritän vähän jarruttaa, anna vähän säälipistettä. Hei, mitä sä jarruttelet siinä, hei? Apua, ei se ohittaa mut, oh no! Niuu! Siitä saa, mitä? Miettikö se pomppas silleen jännittyneesti? Sen se ohittaa, katsokaa, nyt mä painan täysin kaasun, nyt lähtee. Ehkä mä lopetan noin ääniefektit. Ai ei, ei, mä hävisin, no! Oh no, kyynel! Mä en kestä, ihan paras. Hei, mihin se toinen tyyppi meni? Tyypit, mä haluun tän. Oh my god, mä haluun formulaa. Ei, tää on McLaren MP4/14. Nää on näit, mitä pitää ostaa oikealla rahalla. Noniin. No ei mitään, mulla on kans tällainen, mikä on ostettu oikealla rahalla, et enpä nyt tarvitse tässä näin yhtään enempää. Mulla on kato peli nopea. Hei, katsotaan, käy tankilla. Hei, mullakin kato bensa nyt on loppuun meidän tankkaan. Noniin, mä oon tankilla. Mihin se lähti? Se kato kerkessä tankkainen mua. Meillä on kohta jo $1,000,000 tässä näin, joten käydään vielä kerran kattoo tää mesta. Käydään ostamassa seuraava auto. Katsotaan, missä järjestyksessä nämä nyt on. Me ollaan ostettu Cybertruck superauto. Täällä on ostettu Audi, BMW i8. Mitäs kaikki meillä tässä on? Meidän Porsche. Porsche. Käydään katsoa vielä toi yläkerta. Okei, täällä on lisää autoja. Täällä on Ferrari. McLaren. Ja tietenkin se maksaa 100 robuksia toi Tesla. Saaks ne edes tehdä rahaa tollasista autoista, jotka on niin kuin ihan oikeassa elämässä ja näin. No kaikki nämä on, mutta en tiedä. Näköjään ihan kaikki ei pysty ostamaan, mutta ostetaan nyt toi halvi, mikä nyt tosta löytyy, koska kaikki mä en nyt saa. Enää nyt tosta ostaa toi Porsche. Let's go. No niin, nyt me ostettiin uusi Porsche. Meillä on nyt 37 autoa. Let's go. Tässä on meidän Porsche. No niin. Lähdetään vähän testailemaan tätä. Nice. Ei kyllä yhtään paha. Kyllä tää toimii ja menee aika nopeasti. Joo, oli ihan kiva auto, skipataan. Mua ei nyt kiinnosta ajaa noilla hitailla autolla. Ajetaan nopeilla autoilla. Ollaan se toikalla rahalla tänne, miksi mä ajetaan hitailla. Käydään vähän hamppareilla. Ei saada niitä kanasalaatteja, niin käydään nyt hakee hampparit itsellemme. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lempiherkku? Jos te tykkäätte makkaraperunoissa, niin kopioi tän videon aika kommentteihin ja kirjoita siihen sun lempiherkku. Esim. Hampparit, makkaraperunat, kanasalaatti, ihan sama mikä. Mulla itellä on justiin varmaan ehkä noin hampparit. Otetaan tosta yksi juustohampurilainen ja salaattihampurilainen. Tää on vielä parempi. Mä en tiedä, onko tää nyt uusi juttu. No syödään nyt salaattihampurilaista. Oi, mättö. Upeeta. Nyt tuli syötyä kaikki nuo hampparit. Tuli otettu vähän enemmänkin kuin pitäis, mutta mä ostan vielä yhden tosta näin, koska mulla ei ole rahastakin, joten mä haluan syödä mitä mä haluan, koska mä joka päivä ajan, niin kyllä sinnekin kuluttaa sitä mitä syö. Mut muistakaa, älkää syökö liikaa herkkuja, sekin voi aiheuttaa pienenlaista herkkuaddiktiota, joten muistakaa syö aina harvoin, niin ette addiktoidu siihen herkkuihin. Tälleen. Okei, vedetään tosta vielä yksi hyppy. Niin, mä mokkasin sen hyppy, ei tää onnistunut. Oi, nätti. Ei saa tosiaan 100 siinä. Mennään uudelleen. Ja vedetään hyppy, otaisit valmiina. Wup! Wow! Vitsi, se lähti vetää kunnon hienot barrelit. Barrel röölit siitä, niin just näin. No niin, lopetetaan nyt tätä peilelyä ja käydään ostaa kaikki autot, mitä täältä mahdollisesti nyt löytyy. Koska mulla nyt tulee tässä niinku hirveä ressi, niin mä alan nyt juomaan kaakaut, koska täällä on hirveä kylmä. On syksy tässä pelissä, vai onko jo talvi, en tiedä. Ainakin siis tällä hetkellä täällä niin kuin meillä on ihan hirveä myrsky ja koko talo heiluu meikin. No ei nyt oikeesti heilu, mutta no. Käydään ostaa tossa noin Bentley Continental GT. Tää ei ole ehkä mun mikään lempiauto, sit mä ostan ton, mutta mä en ehkä halua testata tota. Mitäs täällä nyt on? Lamborghini. Vitsi, täällähän ne ostetaan. Ostetaan Lambo. Käydään testaa sitä, sit ostetaan vielä. Ei, meillä loppu rahat kesken.
Ei vitsi, nyt on paha keissi. Alakertaan kaikki ostettu. No niin, käydä katsoa, mitä me ostettiin siis. No niin, siinä on meidän uusi Lamborghini. Lamborghini. Vitsi, tää on kyllä hieno. Kyllä tääkin ajaa aika kovaa. Ei, tää kyllä silleen paha oo. Ois tää kyllä aika siisti, jos tää pystyis ajaa pikkasen kovempaa. Siellä on kato kaveri. Oho, se vähän glitchaili. Missä se muuten nyt on? Se oli ihan äsken just tässä näin. Tää nyt tienaa silleen 328 joka sekunti. No, siinä oli ainakin toi Lambo. Voin sanoa, että toi on kyllä aika hyvä auto. Meidän pitää pikkasen aikaa tässä nyt ympäri ajaa, että me saadaan vähän tätä massia kerättyä, että voidaan ostaa vielä viimeinen auto. Oho! Kahdella renkailla mentiin. Not bad, not bad. Wow, mitä tapahtui mun renkaille? Okei, mun renkaat lähti tanssiin. Ei siinä mitään, jos tykkää tanssia. Okei, mennään maan alle. Okei, tuliko susta niinku myyräauto? En mä menis valittaa. Ai vitsi, mä jäin auton alle! Mä jäin auton alle. Nyt musta tuli auto. Nyt musta... Mä synnyin autosta. Hello maailma. Synnyin. Tuo auto synnytti mut legitisti. Mä en ymmärrä. Tosi outoa. Älkää ihmetelkö. Mä en pysty spawnaan jostain syystä mun autoa. Tää on tosi paha keissi. No, kai ei tässä muuta kuin voi pistää hamppari vaan suuhun, kun ei nyt näin niinku hommat hoidu tästä. Saakohan mä ton auto nyt toiseksi puolelle? Hei! Mitä? Oh my god, tyypit, kattokaa. Mulla on lähtenyt rengas irti tästä mun autosta. Mä en pysty ajaa tällä enää. Tää on rikki. Joo, ei tästä tuu enää mitään. Miten mä pystyn enää rahaa tehdä, jos mä en pysty liikkuu tällä mun autolla? En mä kyllä menis valittaa. Tää periaatteessa olisi aika hyvä glitchi, koska nyt mä pystyisin laittaa varmaan niinku tää mun tuplaveen niinku vaan ikuisesti päälle. Ja mä voin mennä vaikka jonnekin niinku, en mä tiedä, vaikka nukkumaan, mut mä just äsken heräsin, siinä olisi pitää järkeä. Mut pointti on niinku se, että sä et ois koneella, antaisit vaan mun niinku liikkuu tässä näin. Ja mä oisin varmaan multimiljonääri varmaan parin tunnin jälkeen. Kelatkaa siitä, pitäisikö mun tehdä silleen? Mä en tiedä, mä tein tän glitchin jostain syystä peli itestä ja teki sen. Mä en tiedä, miten mä pystyisin saada tän fiksaantua. Mutta joo, tässä sitä ollaan. Joo, ei tää kyllä rengas tästä itestä korjannu. Ei tässä nyt oo mitään enää järkeä. Mä hajotin mun auton. Siis täällä ei oo yhtään korjaajaa, täällä ei oo mekaanikkoa. Roponen ainakin siis viimeksi sanoi, että se olisi mekaanikko. Mutta se on nyt paikalla. Roponen on nukkumassa edelleen, joten... Ei me voida sille tehdä mitään. Mä koitin soittaa Ropossa, mutta se edelleen nukkuu. Ihmeä. Mut joo, musta tuntuu, että video on tässä näin, koska me nytten tuhotti meidän auto. Me ei voida mitenkään enää liikkua tässä näin. Joten mä toivon, että mä saan ehkä mekaanikon ensi jaksoa. Me saadaan fiksattu toi auto. Mut jos te tykkäsit tästä näin, niin muista oikeesti jättää peukkuu täällä. Me saadaan lisää onnea seuraaviin jaksoihin. Näköjään meillä ei ollut tässä jaksossa onnea. Joten toivottavasti me saadaan sitten ensi jaksoa niillä likeillä. Ja hei, tilaa kanava, se on ihan ilmaista. Ei tarvitse tilata, jos ei halua, mutta kannattaa laittaa ilmoituskello päälle, jos sä haluut ilmoitukset sun puhelimeen, että meikä striimaa tai jotain muuta. Ja kannattaa myös seurata meikää tuolla Instagramissa ja Snapin puolella, älkää missätkö niitä, koska mä oon todella, todella aktiivinen siellä. Ja sanon sulle, että sä missät aika paljon, jos et follaa. Käy ehdottomasti tsekkaamassa. Linkit tuolla alhaalla, löytyy kans nimellä Scope. Mene nyt tämän jälkeen vaikka puhelimella tsekkaa. Mut nähdään, hei, seuraavassa videossa olisi tällä kertaa. Ciao, ciao! I don't know what you want. Let's have